tässä enää mitään. Ja nyt on pellitauti loppuun asti. Viimeistä kertaa turvalippu laskeutuu. Samaten amputurvalippu. Ja 10 sekunnin taulu. Kangas, Lehtinen, Huukkonen, Rajala, Kirsilä ja Laitinen. Valot päälle. Ja samantien sammuva tai lähdetään. Ja nyt on päivän tasaisin lähtöön. Ja kuka sieltä kelli keskeltä? Rajala on tulossa, Kirsilä. Kangas sisäpuolella on kakkosen. Nyt lähtee Kirsilä pelaamaan ulkolapua. Ja pystyykö ja kakkospaikalta pyörähdetään. Kirsilä tulee kolmantena. Vaan Kukas tulee kakkosena. Kärjessä on toki Rajala. Kakkospaikalla Markus Lehtinen, Hämeen kyröläiskuljettaja. Ja nyt on Kanttaret minossa. Yhdellä kuljettajalla se on 106. Kongin kankaalaiskuljettajalla Huukkosella. Huukkonen jää tuonne. Rajala siis kärjessä ja on 20 metrin kartumatta. Paikalla on Kangas. Huukkonen on siis tuonne keskeyttäneenä takakaartele. Ja kun kärkipuljettaja mustavalkoinen lippu ja lisäksi tuli sitten 266 mustavalkoinen lippu. Näin kun kierroksella ohittaa kärkikuljettaja, niin Huukkonen pitää keskeyttäneeksi. Hän on Suomen mestaruustasolla 6 tänä päivänä. Ja Rajala kärjessä. Ja vitos paikallaan Kangas. Tämä järjestys, kun mennään viimeiselle kierrokselle, perataanko sitten rukkarikasta rukiköyhää. Ja Kesalle on tarjolla jälleen bronssimitalian tosin. Kesä saavuttaa Lehtistä jatkuvasti. Ja tuleeko vielä tuohon hopeataisteluun? Nyt me ollaan Rajala varman päälle. Nousee Hauttusen Mattilan kanssa ja Harjun kanssa kolmanteen Suomen mestaruuteen. Ja se on kiva. Tulee vielä olemaan ja hyvin varmasti. Ja nyt alkaa kohta tuuletukset kerran vasemmalle, käännetään kerran oikealle. Ja arvoisa yleisö, Suomen mestaruus on Rajala, Norman Kruppaa, Suomen mestaruus hopeaa Markus Lehtiselle. Hänen kyrälaiset urheiluautoilijat,